Tervetuloa myytin kertojiin. Ajattelin taas tuoda hieman realismia pöytään, kun uuden vuoden vaihde on mennyt jos ja vaikka mitä alarmismia lukiessa. Esimerkkejä Yle. 2.1.2020. Kuin Kanarialla. Norjassa tehtiin lämpöennätys mittarin noustessa lähelle 20 astetta. Meteorologin mukaan kyseessä oli mukavan norjalaisen kesäpäivän lämpötila. Ja tarkennus Helsingin Sanomista. Tuorein lämpötilaennätys meni rikki Keski-Norjassa sijaitsevassa Sundalsöörässä torstaina, kun lämpötila nousi 19 asteeseen. Alueella on usein lämmintä johtuen tuulista, jotka lämmittävät ilmaa sen laskeutuessa alas vuorilta. Torstain lämpötila on kuitenkin korkein, mitä Norjan mittaushistoriassa on tammikuussa mitattu. Edellinen ennätys on vuodelta 1989, jolloin mitattiin 17,9 astetta. Tätä uutista myllytettiin kovasti ympäri maailman, eikä ihme, niinhän on ollut tapana jo pitkään. Sillä jos jossakin on lämmintä, se saa suuren huomion. Artikkeleissa mainitaan kuitenkin sivulauseessa, että myös kylmä ilma on vallinnut, mutta loppujen lopuksi palstatilan vie aina lämpö. Enkä minä sitä tietenkään kiistämään, onhan tuo Norjan päivä lämmin tammikuiseksi. Näiden suurten lämpöuutisten jalkoihin jäi esimerkiksi Grönlannissa mitatut ennätyskylmät sekä Intian kylmin joulukuu 100 vuoteen. Myös Yhdysvaltojen jäätävät säät ovat täysin vailla mainintoja. Toinen kova aihe on ollut Australian metsäpalot. Ne ovat tietystikin artikkeleiden mukaan ilmastonmuutoksen hedelmiä. Ja käytän tässä nyt poliittista määritelmää termistä, toisin sanoen ihmisten aiheuttamia. Mikä saattaa tässä tapauksessa osittain pitää paikkansakin, sillä useita kymmeniä ihmisiä on ollut kuulusteltavana mahdollisista palojen sytyttämisistä. Mene ja tiedä. Tosin, mikäli tutkimme historiaa, niin rajut palot eivät ole mikään ihmetys Australiassa. Niitä on esiintynyt kautta aikojen. Esimerkiksi 1930-luvulla oli rajuja paloja ja taitavat aika pitkälti kuulua Australian luonnolliseen sykliin. Ja muutenkin, metsillä on tapana uusiutua palojen kautta. Hassua Australian lämpötiladatassa on, että ennen vuotta 1910 esiintyneet huimat helteet jäävät jostain syystä pois virallisista kuvaista. Mutta ihmekös tuo, eiväthän ne äärimmäiset lämmöt sopisi soviteltavaan agendaan. Muun muassa vuoden 1906 tammikuu oli poikkeuksellisen kuuma lämpötilojen kosiskellessa 50 astetta. Samoin 1939 käytiin korkeissa lukemissa. Samaan aikaan maailmalla oltiin huolissaan arktisen alueen lämpenemisestä, sillä vuodesta 1910 oli havaittu noin 0,5 asteen lämpeneminen per vuosi. Myös Grönlannissa ja Norjassa havaittiin jopa katastrofaalista lämpenemistä. Mutta jos hetken aikaa keskitytään Suomeen, pitää myöntää, että itsekin tykkäisin lumisista talvista. Tänä vuonna ollaan Etelä-Suomessa hieman heikoilla lumen suhteen, mutta eipä tämä ole ensimmäinen kerta. Tutustuin löytämiin hydrologisiin vuosikirjoihin, ja niiden perusteella Suomessa oli lumettomia talvia samaan aikaan, kun Australiassa, Yhdysvalloissa ja Euroopassa kärsittiin kovista kesähelteistä ja lämpimistä talvista. Vuosikirjojen mukaan Suomen rannikoilla vallitsi vähälumisia tai lumettomia talvia esimerkiksi 1929-30, 32-33, 33-34, 34-35, 36-37 ja 38-39. Lauhimpina talvina oli lumettomia jouluja aina Sodankylää myöden. Tässä pieni esimerkki vuosikirjoista. Vuoden 1929 harvinaisen lämmintä ja runsas sateista syksyä seurasi hyvin lämmin talvi. Lämpimin normaalitilaan verrattuna oli tammikuu 6-7 astetta tavallista lämpimämpi. Lumen tulo oli alkutalvella huono. Jouluun saakka satoi yleensä vettä ja vesisateet olivat vielä tammikuullakin tavallisia maa keski- ja eteläosissa. Maa oli Pohjois-Suomen lukuun ottamatta paljaana aina helmikuun alkupäiviin saakka. Vesistöt jäätyivät monin paikoin vasta helmikuun alussa. Lumipeite jäi koko talveksi hyvin ohueksi, eikä sen sulaminen, joka Etelä-Suomessa tapahtui jo maaliskuun alkupuoliskolla, aiheuttanut suurimmissa vesistöissämme mainittavaa vedennousua keväällä, riippuen myöskin osaksi huhtikuun kuivuudesta.
Jään lähtö tapahtui aikaisin, joten järvet ja joet olivat ennätyksellisen lyhyen ajan jään peittäminen. Kesä oli kautta maan tavallista lämpimämpi, alkukesä sitä paitsi kuiva, elokuu sen sijaan runsassateinen. Syyskuuta lukuun ottamatta olivat vuoden viimeisetkin kuukaudet normaalia lämpimämpiä. Yksi hyvä esimerkki epätavallisesta lämmöstä oli useilla paikkakunnilla tehty kylvötyö tammikuussa. Muun muassa Laitila, Merikarvia ja Pyhtää kuuluivat paikkakuntiin, jossa kylvettiin ruista tammikuussa ja saatiin aikaiseksi jopa pienehkö sato. Pitäisiköhän kokeilla? Saattaisi onnistua jossain tänä vuonnakin. Kiitos jälleen seurasta. Tykätkää, jakakaa, tilatkaa, kommentoikaa ja ennen kaikkea pitäkää kiinni realismista. Me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.